Morjesta porukka, mikäli nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran My Summer-kaarin pariin. Nyt on ilta rupeaa hämärtämähän ja näin, ja mä ajattelin, että käydähän tästä vielä illan suus, niin pikkuisen tekemässä polttopuita, koska meillä olisi puukeikka. Saadaan siitä rahaa sen verran, että saadaan ruskoon nostettua ne uudet osat. Niin josko siitä sitten tulisi sellainen niin kuin käyttökelepo vekotin, niin mun mielestä, otas nyt se kirves siitä käteen, niin mun mielestä nyt vähän sillai tota niin, aha, mitä helekkaria, olen pois siitä, uusi, no, hajoshan se. Jotenkin toimii nyt vähän huonosti tää. Tätä on niinku muutettu. Vai onko? No nyt rupes menemään. No ei. En tiiä. Eikä näitä saisi... Saisko nämä... Olisiko täällä mitään klapukonetta? Ei tarvitsisi kirveellä näitä mäiskiä. Olisi huomattavasti ehkäpä helpompaa. Se ei mun mielestä, antaako se, se ei anna siihen uutta ennen kuin se on tota niin, tuosta poistanut ton edellisen tuosta. Vittu. No, tässähän nyt rupeaa menemään jääsyys sitten, jos tää näin tarkkaa on. Ei se ääntä sitä tuu mitään, pitää hakea se kärry tähän nyt ja... Tää kärryhän on tossa, mutta pitää hakea raktori tähän nyt saman tien. Tämähän nyt oli aivan... Mun mielestä tuossa on jotain tehty tuolle. Onko sitä niinku yritetty parantaa vai yritetty huonontaa? Jotenkin nyt semmonen tosi omituisesti toimiva systeemi. Jotenkin niinku tuntuu, että tuossa saattaa mennä iäisyys, että on kärryllinen puita. Mutta katotahan. Mua vähän jännittää tietysti se, että piisaako täällä, kai täällä piisaa polttoaine nyt, saatana. Sinne puueijän työ asti. Ei kai se nyt. Vaan nyt ne pyyhkiä pois päältä. Kyllä mä uskon, että piisaa. Ei kai siinä nyt mitään sen kummallisempaa voi olla. Saiko tämän vain peruuttaa tuohon? Eihän sitä tarvinnut siihen... Joo, ei tarvinnut mitenkään laittaa kiinni, vaan sen sai ihan vain peruutella. Sitten tuohon ja... Lähdetään tuosta sitten peruuttamaan sitä kärryä tuonne oikeaan osoitteeseen päin. Olisiko se jossain tossa ehkä. Näin ja sammu. Kiitos. No ehkä se on nyt vähän niin kuin rupesi tuntumaan, että olisikaan se nyt pikkusen liikaakin jo siellä. No kyllä se hyvä on. Joo, hyvä se on. Eikö vittu, saiko sillä kärryllä muuten nopeampaa? Taisi saada. Eikö hetkinen? Hetkinen. Siinä olikin pick up the firewood. Ja... Nyt sitten taas ei. Onko tämäkin tehty nyt niin, että tämäkään ei enää niinku toimi? Mutta yhden puun kerrallaansa.
pitää aina pudottaa kädestä ja sitten saa yhden puukko kerrallaan se sinne. Mitä vittu, mitä helvettiä. Ei kai tätä nyt tällaiseksi ole tehty. Tähän kestää viikon nyt tämä puukeikka. Ainakin viikon. Nyt on kyllä, nyt täytyy sanoa, että nyt en oikein tiedä, että onko tämä mennyt niinku paremmaksi vai huonommaksi. Siis tämä on mennyt todella paljon huonommaksi. Voi samperi. Olipas se muuttunut typeräksi. Se ei ollut enää kiva. Ei saa enää sillä lailla, siis sehän oli ennen aika nopeakin tuolla puukopalla tehdä toi homma, mutta nyt jotenkin se, niin kuin, se ei vaan jotenkaan nyt niin kuin toimi sillä lailla, kun sitä, ja se puun halkominenkin oli mun mielestä muuttunut aika omituiseksi. Mutta käydään nukkumassa ja katsomassa, että mikä on homman nimi, ja jatketaan sitten aamulla tuota, kun näköö jotakin. Fatikuen puolesta pitäisi kyllä nukkua hyvinkin aamuun asti. Ja nukkuukin. No ne. Eikä ole poliisikkaan ovella, herran jumala. Saattaa vesi ryypyä ja lähteä takaisin työmaalle. No ne. Ei muuta kuin sinne siis. Ja mitä nopeammin, sitä nopeammin. Sitä nopeammin saadaan vietyä puukuorma ja sitä nopeammin päästään fleetarille ja... Ja näin, ja sitten kun ollaan fleetarta saatu ne osat, niin mä uskon, että sitten varmaan ruskosta saadaan semmoinen niin kuin käyttökelpoinen auto, että jos saadaan siihen ostettua mikä se nyt on? Nopia, kun meinaan sanoa, niin jää sanomatta. Se Samperin tota niin toi. Voisitko vain ottaa ja haljeta siitä? Jeesus, miten tää toimii. Mä en oikein nyt tiedä, että... Jo tekeekö... Voiko joku modi tehdä tämän, että on näin perseestä, kuinka perseestä tämä nyt on? Vai mikä tässä on? Siis tää kestää kolme viikkoa niin oikeaa peliaikaa, että saa tuon yhden kärryllisen tehtyä. Tää on jotenkin nyt siis niin hankala. Jotta tää niinku... Tää on oikeastaan vaan kamala. Onko joku modiko nyt, mikä mulla on käytössä, niin sotkee tämän? Vai onko tätä oikeasti muutettu tällaiseen? Nimittäin on mennytpä pikkuisen huonoon suuntaan. Jos tämä on niin kuin tehty tällaiseksi, niin tämä ei ole niin kuin, tämä ei ole enää hyvä. Tämä on jotenkin nyt tosi tahmea ja huono. No. Mihin nyt saatana sitä pois, jotta siihen saa uuden? Toivottavasti se on täynnä. Joo, nyt ei enää kasa nouse. No joo, olisiko se nyt? Nytkö olisi se hetki, kun päästäisiin viemään puita? Uhuhu! Jumalauta! Tätä hetkeä on odotettu. Ei muuta kuin vaan käsikaasua vähän ja... Sitten lähdettiin. Paitsi jotta me mennään siinä tietysti niin lähelle jokkea, jotta melkein, onko tuo niinku, se on tankki, joo, onhan täällä nyt tavaraa. Jotta käydään nyt vielä tsiikaamassa, että onko sitä kiljua vai ei. Ja mähän en siis ikäpäivänä päässyt sen, mikä se nyt on. Se toinen auto, rusko, niin mähän en sillä koskaan päässyt siis kotia.
miltä täällä näyttää. Oi, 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 oi. Saadaan vielä jokeltakin viedä, jokellekin viedä hyvä satsi tästä gilskettä. Kaksi purkkia. No voidaan saada sen verran rahaa yhteensä kasahan, jotta tota, niin me saatetaan saadakin osia siihen ruskohon. Noin. Ja vielä yksi. Noin. Jukolaut. Sitten vaan kansi kiinni, omaiset on nähnyt ja ei muuta kuin tuonne vaan kaikki kuusi pullua. Kuusi purkkia. Koskas muuten tuli, oliko se torstaipäivä, kun tuota niin teipalle tuli uudet systeemit, niin sitten saadaan hakea seuraava kuusi pullua. Jotta se parikymmentä pullua pitäisi olla koko aika niin kuin olemassa, jotta saataisiin sitten viedä taas seuraavat ja seuraavat ja seuraavat. Että saisi aina sen koko. Tähän olisi ihan kiva, kun olisi näitten, nämä on semmoiset, että näitten kantamiseen pitäisi olla joku systeemi, eikä näin, että yksi kerrallansa, koska tää on vähän semmoinen paska tyyli. Mutta oikein pitäisi sellaista toimivaa, no en mä tiedä, joku, mikä se nyt on, joku inventory modi nyt tietysti on, mutta mä en tiedä. Niistä toisaalta häviää vähän se idea tästä pelistä, niillä inventorimodeilla. No ne, sittenkö mennään? Mitä vaan pensas aidan ylittää? Ei tunnu missään. No ne, radio päällä. Tää saisi kyllä kulkia ihan semmisti lujempaa tämä traktori. En tarvitsisi edes paljon lujempaa kulkia katko. Tämä olisi se huomattavasti kovempi. Mutta kyllä tuo 2.30 saa aivan täysin. Nähdään sillä nopeudella mitä päästään. Sehän on niinku se juttu. Ei tullut kyllä yhtään katsottua mitä kello on. Oho, törsti! Meinasin juoda ja syödä ennen kuin lähdetään, mutta jäi nyt sitten juomatta ja syömättä. Mutta onhan noita paikkoja tuossa matkalla, mihin voi käydä ainakin juomassa. Jos ei syömässä, mutta juomassa. Rusko jäi siihen. Siihen se paskakassa hyytyi lopullisesti. No niin, ja varmasti serkkupoika tulee jostakin heti ja kaahaa ylittä. Siellä muuten saattaa pois sitä pellolta, saatana. Toisten pellolla ei kuljeta tuolla lailla. Sillä ei ollut varmaan housuja, kun ties mitä liian siellä tekikään. Ihminen mies. Niin. Muorin makkarat ja maidot ja tuota, niin sokerit on siellä ruskossa. Se on varmaan vähän makkarakin sen näköinen, että se tulee vastahan sieltä. Yllättävän nopeasti on tää matka mennyt. Ei niinku siis, mä ajattelin, että tässä menee paljon kauemmin, mutta tää on mennyt yllättävän nopeasti. Mitä kuitenkin tällä yrittää vetää sinne varmaankin sinne ihan tuota niin, helvetti kun mä en tiedä yhtään mitä kello on. Se on tässä muuten vähän sellainen veemä, että se on niinku pakko yrittää hankkia se rannekello sieltä äijältä hyvinkin nopeaa. 1, 2, 3, 4, 5. Jaa, ei mulla ole kuin 5 pullua sitten. No ei saatana, 6 niitä piti olla, mutta ei nyt ole kuin 5. Onko mä tankannut kuin 5 pullua? No. Tuosta saa taas yksi ropales auto. Sinne tuota niin Fleetarille. Se olis taas ihan jees, jos sen sais. Mut siinähän on siinä, mun muistaakseni siinä mettässä niin kuin
oikealla puolella tietä, vähän ennen Fleetarin pajaakin, niin siinäkin oli yksi. Niin senhän voisi siitä kokeilla, jos sen saisi tällä nykästyä. Tällä nyt on tosi vähän huono noita autoja mun muistaakseni vetää. Ainakin se, mikä on ollut tosi usein siinä, mä en tiedä, se vissiin vaihtelu on ne paikat, mutta se, mikä oli siinä ladossa siinä, kun tullahan tuolta Peräjärveltä niin kuin Fleetarille päin, niin siellä vasemmalla puolella siinä, mihin on se masto, niin sen aika lailla juures on se lato, mihin oli se mun muistaakseni, mistä sai kaikista eniten rahaa se auto, niin se oli ainakin niin, että se oli aivan mahdottomuus tällä traktorilla saada vietyä. Eikös tää ollut puukon tilukset? Oh! Nää on puuäijän tilukset. Ei muuta kuin sinne vaan. Peruutellaan se tuosta ohitte ensiksi tuosta sen pressusta ja sitten ajellaan se siihen pressun päälle, niin sehän menee siinä niinku isäiteen. Sitten vähän vaihdetta vaan nuoja ja käsikaasu täysillä ja lava auki ja kippi ylhäällä. Niin eikö se sillä sitten lähde? Mistä se helvetti kippaskaut tuon Ranges-elektron? Miinas täällä oli sitten tuon... Oliks tää? Jumalauta kun nousoo lujaa. Kato kuule. Siin on vähän vaavanpajaa. Onne. Kalia ja makkaroa. Ihan taatusti ostaa. Mä vien sille juopolle nyt vähän juotava. Sitähän sai hyvin. Mä en muista, että sitä sai noin hyvin. Joo, älä nyt enää. En mä kuuntele sua. Mulla ei oo mitään tarvetta nyt kuunnella sun lätinöitäs. Itse asiassa, pitäskään mun jättää tää kärry tähän. Enhän mä tällä kärryllä nyt mitään tee. Vähän voisi tuolla käsikaasuakin tietysti ottaa pois, mutta ei niin. Onkohan se nyt vähän tiellä? Serkkupoika siihen kajauttaa aivan täysin. Ei se minä tiellä, se on hyvä siinä. No niin, sit mennään. Se muuten, jos ei serkkupoika siihen kajahuta, niin minä kajahutan siihen itse. Olisi kyllä kiva tietää, mitä se kello on. Ei kai se nyt kauhean paljon vielä. Ei kai mä olen kauhean kauaa siellä mennyt siellä. No niin, sitten seuraavalle. Sitten viedään juopolle täältä. Evähiä. Oli joku sellainenkin modi, että Jokke myi tuon autonsa. Mutta en tiedä sitten, minkämoinen se on. Onne kuule! Hyvää keljua kuule. Aivan täydellistä. Kyllä kuule. Se on kuule mummo vanhalla reseptillä. Oho, nyt meni jo diflokkikin päälle, ei se pitää haittaa. Tonni 20. Ai saatana, ihan hyvät rahat. Tienattiin yhtäkkiä reipas 4 tonnia siinä. Niin että heilahti. 4,5 tonnia. Tai 4600 se oikein tarkkoja olla. Eikö se tai semmoista ollut, mitä on tienattu. 3,5 tonnia puista ja tuota tonnia muutama kymppi päälle. No, vähän vajaa. Mutta se, että jos Jokke myy tuon vanhan autonsa, niin onko se auto toimiva? Pystyykö sillä ajamahan? Se kiinnostaa nimittäin. Kyllä mä tuolla se korolla ottaa sen.
Sillä voisi ajella täällä, se olisi olla hauska. Ihan hauska auto. Se olisi sellainen, itsellekin sellainen nostalgia. No niin. Sitten Fleetarille seuraavaksi. Toivottavasti sen pissupään putiikki on vielä auto. Siltähän voisi samalla sitten ostaa itse asiassa siihen, jos jää rahaa, niin ostaa vielä Satsumahankin jotakin tavaraa. Jos jää rahaa. Onko täällä, tää tankis on tavaraa niin. Siis tuo yrittää oikeasti ajaa ihan päin. Tuo on kyllä, tuolla viiraa kyllä pahasti päästöllä. Mistä vetoa, niin kun mennään takaisinpäin, niin se on kuolleena siinä. Siinä. Siinä kärrynaisessa. Ja sitten taas kopistellaan huomenna aamulla, poliisi kopistellaan vähän. Tää on niinku, sun syyni. Oot tappanut sen. Eikö se johonakin näillä mailla nyt ollut se yksi autoromu? Jos minä oikein muistan, niin nähäneeni. Ehkä muistan nähneeni. Ei, kun ei. Kun tähän kohtaan se sammuu silloin se auto, niin se oli jossain, oliko se jossain tässä sitten? Ei. Ehkä ei sitä sitten ollutkaan. Ehkä mä muistan väärin. Niin mahdollista. On täällä ainakin luojan kiitos vielä paikat auki. Niin, ja nyt se ei sitä kiinni saakaan sitten. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Radiaattori. Ei kai se mitään tuollaisia tarvitse. No niin! Elikkä, niihin menisi pari tonnia niihin osiin. Sitten me tarvittaas... Ai, tätä kannata ostaa vittu mitään. 2490 menee tuohon, nyt on mennyt jo 4400. Mä melkein otan sitten noin. Näillä. Me mennään. Satsumahan uusi lohko. Ruskohan uusi starttimoottori. Ja sitten tuo tuollaisen pyyhkimen nuppi, koska sehän on ihan pyrsistä, jos oikein muista. Ja sitten Rusko on uusi Radiator. Noni, nyt meillä on kuulkaa hyvästi osia. Saadaan mä tehdäkin jotakin. Eikö se on niinku se pääasia? Noni. Ja sitten lähdetään takaisin kotiin. Tää nyt koittaa kattua vielä sitä romuautoa, että eikö se oikeasti ollut tässä johonkin. Mulla on ihan oikeastikin semmonen tunne, että se oli ihan tässä jossain. Se vai jotenkin hölmösti. Ei. Kyllä se täytyy olla sitten se toinen, minkä mä muistan. Tai sitten täällä on joku toinen paikallinen yrittäjä, joka näitä kamoja roudaa myöskin. Se oli mun muistaakseni semmoinen punainen. Mutta en nyt sano mitään. Oi. Puhdistuessa
Otetaan ne kärryt sitten perähän, niin viedään ne samalla kotiin. Sellaisen. Oli ihan hyvä kauppapäivä. Jotta nyt kun sitten saatais vielä paskarekka ja hiase käyttöön, niin kättäjä. Sitten olisi kova. Ei, mä tiedä tarttuuko sitä hiasea välttämättä, kun nyt jos saa ruskon tuosta oikeasti siihen, että se on niinku oikeasti toimiva auto, niin eihän sitten hiasella tee enää mitään. Aika kallis vai se ruskon turvavyö? Yli 2 000, mutta eipä sitä tarvitse. Ilman turvavyötä pärjää ihan hyvin sillä autolla. Se on niin kiikkerä ajaa muutenkin, että... Niin renkaat, siihen vielä pitää sitten laittaa. Nehän siinä on. Jotta renkaat, siihen sitten vielä pitää ostella. No niin, nyt jännitys tiivistyy. Onko se ukko lihalaatikkona siinä kärrynaisessa? Vittu, onko se väistänyt sen? Ei voi olla totta. Onko se oikeesti väistänyt? On se vissi. Ei se ole siihen vissiin osunut. Mä kyllä vähän odotin, että se olisi siihen osunut. Mutta eipä se nyt sitten. No niin, ei kun mennään eteenpäin jo. No joo, nyt päästiin tähän. Ei mitään muuta, jätetään kärry tähän sivuhun. Mieluusti tälle puolelle, koska tuolle toiselle puolelle yleensä yliohjautuu niin saatana herkästi. Sille puolelle ei uskalla kun jättää kärryä, kun se... Tää olisi kiinni. Ei kun, ota remove oven hookia. Noin. Niin. Nyt toiselle puolelle ei uskalla kyllä jättää mitään, kun sinne tulee yleensä aina vedettyä tuonne pepelikköhän. Käy vielä huonosti. No niin, siitä parkin breikki pois päältä ja tuohon kohta pikkusen pakkia ja näin. Ois siinä. Sitten vedetään tuo kotia. Niin ei tarvitse sitä lähteä sitä tätä erikseen hakemaan enää millään. No, kekmetillä hoidetaan se. Pitääkö ottaa tuo käsijarru ja laittaa se ikään kuin pois, niin se tulee vähän näppärämmin. No niin, ja parkin breikki pois, niin kyllä lähtee. No niin. Sieltähän se rusko nyt tuloo sitten kotia päin, niin saadaan vähän kattua, että jos siellä laittaisi osia jo nyt kiinni. Tai niin, kattua vähän, että kuinka niitä irrotellaan niitä osia sieltä. Ei olla muuta... se tuloo ohitta. Rusko ohittaa. Laittaa varmaan vähän lyhkäsempi naru. Hyvä se on. Kyllä se sieltä tuloo. Ei muuten tullut yhtään mieleen jättää laskuihin rahaa. Koska siellä on varmaan postilaatikko täynnä laskuja ja jotakin pitäisi maksaa. Ei yhtään tullut jätettyä kyllä niihin rahaa. Mutta onpa ne uusi lohko tuohon. Tuohon satsumahan se tässä on yksi tärkein. Mitä? Aha, laitoit sen sitten siihen niin. Näin se pitää. Like a glove. Sama se on, kun nämä osat täältä vain saa, niin se piisaa mulle. Ja niin kuin ettei mene tällaiset pikku osat niin kuin hukkahan, niin se nyt on tärkeintä. Päästäkää mun pois. Noni, sehän on siinä. Otetaan vain towing hookki nyt pois. Ja kokeillaan vähän lykätä ruskua tuosta syrjähän. Niin.
No niin, sehän on siinä. Renkahakki vielä rullaa. Hyvä, hyvä homma. No niin, sitten katsotaan täältä. Spoiled sausage. Mihin se nyt on se huudolokki? Vittu, kun se nyt räpsyttää tuota Enter Driving Modea. Noniin, sieltä huudolokkia. Kuinka sitä tuotahan osat irti? Mielenkiintoista. Tästä saattaa jopa tulla mielenkiintoista. Onko ne vain ottaa irti vai pitääkö ne ruuvata irti? Onko siinä niinku ensimmäisenä nämä, jos niitä letkuja pitää ottaa? Niin. Vai kuinka tästä lähtee niinku? Onko täällä jotain ruuvia, jossa on täällä jotain pulttia? Voisiko tuolla olla tuolla alla joku? Ei. Yhtäkkiä ei tule ainakaan mitään muuta mieleen muuta kuin, että... Mitä se sanoo tässä? Towing hook ja se vaan höpäjää. Size 0. Mikä on size 0? Mitenkä vitusta mä saan rahan pois? Interesting. Joku sanoo sitäkin, että tää pystyy kaasarin tyhjäkääntiä säätämähän, mutta... tosta ilmeisesti on kaasarin tyhjäkäänti. Mutta mitenkä me saadaan tänne tää... Tuolla on joku helvetin pultti muuten. Onpa hankalas paikas, jos niinku rehellisiä ollaan. Niinku sillä, että eihän tota nyt helvetti huomaa. Eikä tuo koko. Eikä tuo koko. Eikä tuo koko. Eikä tuo. Nyt tuo pieninkään voi olla. Nope. Enkä mä tiedä, onko tää ääres tää... Kuinkas tämä nyt toimii, tämä vekotin sitten? Tää onkin nyt sitten aivan mysteeri. Yhtäkkiä vois kuvitella, että nää letkut pitäis ottaa eka irti, mutta... Mutta tota niin... Niin, mä en pääse nyt tästä niinku... Täällä mun hakea se tunkki tähän ja koittaa vähän tunkata tuota, jotta... Pääseekö sinne? Ota siitä kiinni nyt siitä. No. No nyt. Pyöri. Kekmetis aina vaan. Täällähän nostaa se tuolta ihan alahalta. Kaikki kotitalouden ruoka ja päivittäistavaran tarpeelle tarjoaa Teivon kauppa. No niin, rupes pumppaamaan. Jos näkis tällä tavalla yhtään paremmin. Mihinkään suuntaan, että mitä tälle tehdään. Size 0. Size 0 on niinku... Eikö se ole niinku tää? Screwdriver. Mut sitten se ei enää näytä sitä...
Niin ei se nyt varmaan yleensäkään näitä niinku... Nyt niinku täytyy sanoa, että en tiedä mitenkä tästä... Tuolla on ihan selvästi ruuvit. Mutta... Lähdetään nyt tosta pienimmästä sitten. Ei. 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 Aha, okei. No nyt. Enkö mä nyt tätäkin ruuvia pulttia kokeillut, kokeilinko mä sitä vain väärähän kohtaan sitten, että se ei sen takia suostunut. No niin, nyt se on ainakin alapäästä irti. Sitten. No niin, sehän lähti siitä. Eli ilmeisestikään ei tarvitse nyt sitten. Sitten on vielä se tarttimoottori. Mikähän sen koko voisi olla? Siinä on ainakin... Se on tuo. Onkohan se niinku kahdella vai onko se kolmella? Mä luulen, että siellä on vielä kolmas jossain. Mutta missä se kolmas sitten on, niin... Sitä mä en kyllä tiedä. Täytyy sanoa, että tänne auton alle näkee kyllä, tänne näkee todella huonosti. Ei, kun pitääkö mun ottaa muuten nuo irti tuolta? Olisiko ne nämä pienimmät kenties? No niin, nyt on tartti käsis. Sitten pannaan uusi tarttimoottori sinne. Noin. Ai samperi. Noni, siinä se. Sitten olisiko se ollut tuo? Millä tuli ne ylimääräiset pultit sitten kiinni. Joo. Ne siitä. Mä todellakin toivon, että tää tarttaa nyt sitten joka laakista. Sitten tota niin, laitetaan tuo nyt tuohon päälle, että se pysyy tallella. Tuo nyt ei oo sellainen niinku... Voi vittu. Tuo nyt ei oo sellainen... Mikä se olisi ollut se koko? Olisiko se ollut tää? Ei, se on seuraava. No niin, nyt on ruskos, kuulkaa. Uusi jäähdytin ja uusi starttimoottori. Sitten, pitääkö sinne lisätä nestettä? Saako tämän nyt sitten auki? Tämän saa auki. Jukolaute, mahtavaa, aivan mahtavaa. Sitten otetaan jäähdytin nestettä tuolta. Ja asuntolaina alla yhdessä aina. No niin, ruskohan saa jäähdytin nesteet, niin voin sanoa, että tulla on muuten pikkuisen kovettu nyt. Saatana. Nohoi! Nyt on kuulkaa jäähdytinnestä, että aivan tupaten täynnä koko systeems. Sitten, saako täältä... Tuolle ei vissiin pysty tekemään mitään. Noniin, sitten vedetään tuo alta pois. Käydään vetämässä nopeaa makkarapakettia, ettei ukko kuole, niin nälkähän mua on jännittänyt sen jonkun aikaa, että kuinka käy. Tai vaikka macaron box. Ja sitten vähän juomas vodaa, niin... Sitten silloin kaikki, että seuraavaksi hajuaa rakko.
äkkiä kuselle pihalle. Ei jaksa sisälle kusta, vaikka meillä moppi onkin. Herra Jumala, kun tulo kusta muuten. Oli, sehän on siinä. Jännitysten hetket. Laakista käyntiin, eikö? Jumalauta. Aha, tyhjä käynti ruuvia, jos vielä vähän säädettäis, niin sittenhän se voisi olla täydellinen. Se voisi olla oikeastaan täydellinen, kun vähän tyhjäkäyntiruuvia vielä säätäis. Minkähän suuntaan sitä pitää säätää? Kokeillaan nyt vaikka tehdä tuollainen säätö, en mä tiedä. Joo. Noni. Jumalauta. Meillä on kuulkaa rusko. Les ruskole siinä nyt tuota niin. Se pitäisi olla lyönnissä. Ai saatana. Oi. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Mehän päästään tällä hienosti tekemään nyt tota niin Teimon pakettikeikkoja. Koska tota niin. Sillä vain päästään nyt nätisti tekemään. Koska nyt se ei sammu ja se on muutenkin nyt niinku sellainen vittu hienoa, hei hienoa. Meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Mai Summer Kaaria. Moi moi.